Ciao. Mulla ei oikeastaan tässä vlogissa yhtään mitään sanottavaa muuta kuin se, että mä ootan huomista päivää ja huomisen joulukalenterin tekemistä, koska siitä tulee hauskaa. Ja huomenna on joulujuhla meidän koulussa. Mulla on taas hiuksetkin, kun mä siivosin just äsken mun huonetta. Saatiin juuri mun kaapista tonne seinälle. Ja mulla on tulossa room tour, kunhan mä saan kaikki nämä kellertävät seinät täältä maalattua loppuun ja tuolta tapetit revittyä ja niin sitten tää on oikeastaan valmis. Mä niin ootan, että saan laitettu tämän mun seinälle, koska mä haluan laittaa siihen jo kuvia. Ja voin sanoa, kun mä nyt katon tonne seinälle, niin näyttää jopa huoneelta. Mut sit kun kahtoo tonne suuntaan yhtään, missä mun sänky on, niin sit menee maku. Mun pitää alkaa järjestelemään noita tavaroita tossa ja mä meinasin, että mulla olisi ollut nurkassa tuo ihme modeemi, mutta siinä ei ollut kuin yksi vaivainen pykälä, joten mun pitää vähän kahtoa, että mihin mä laitan sen. Nyt se on tuolla toisella puolella lähellä ovea. No täällä ei oikein toimi toi Elisa Saunalahti. Oon kyllä nyt aika pettynyt, kun 4G-netti toimii niin kuin ehkä 2G-nä. Mutta nyt kun mä sain noita tavaroita tonne, niin nyt mulla taas tulee se siivousintoilu päälle. Mä oon siis ehkä maininnut mun vanhoissa videoissa sen, että mä tykkään siivota jonkin verran. Ja mä yleensä siivoon öisin tai iltaisin. Se vähän riippuu miten se menee. Mutta kyllä mä niinku tykkään siivota sillään kun on vähäkään sotkusta. Koska siisti talo on mulle tosi tärkeä. Tai huone. Että oisko vaimo matskuu tykkään siivota. Mä en taskaan tiedä, että mikä idea tässä vlogissa oli, mutta esim. Mitään, ottakaa huomista vlogia, niin siitä tulee parempi. Mut mä en paljasta yhtään mitään muuta, että siitä tulee hyvä. Ainakin toivottavasti. Mutta nähdään huomenna. Moi moi!